Michael Monroe oli mukana jäyvässä keikalla ja millainen henkilö hän on? Se on tähti, saatana. Se on ihan maailman luokan. Mä en olisi ikinä voinut kuvitella, kun se oli eka kerta tuli studio, kun mä sanoin, että tuossa räppäät Monroe, että kehität tuohon joku teema ja sitten tuossa, sä halusit laulaa, niin tuossa laulat messissä ja vittu, mitä mä vaan sanoin, niin se veti pum. Aivan mieletön hetki. Remot Hurricanes julkaisee live-tallenteen Jäähyväiskeikalta nyt perjantaina 18.1. Tallenne julkaistaan CD-DVD-formaatin lisäksi LP:nä sekä C-kasettina.